pelua tämä on? Luuletteko vielä mellastavanne siviissä? Paikalle, myös Marri! Mitä me oikein nähtiin? Lollojen keinut, eiks nää? Onko alokas terve vai sairas? Kyllä, herra lääkäri. Täs! Mikäs mies te olet? Jaa, minäkö? Minä olen alokas. Mitä nyt vasta tulos? Ei, toki hyvä mies. Jaa, minä olin ollut täällä jo pari päivää. Alokas asento, miten te oikein puhuttelette minua? No, ajattelin, että kun ollaan tässä siviilipuvussa, niin... Niin, miten se on mahdollista? Niin meinasin pitää iltalomaa. Tappelu seis! Tämä ei ole mikään bensa-asema. 2 minuuttia aikaa pukeutumiseen, jatkakaa. Tyttö Monni, voi Juutas. Ettäkö nainen armeijassa? Mitä herra Väpeli sanoi? Teille minä sanoin, poistukaa! Minä järjestin vaan nämä kantakortit. Mitäs herra Yliväpeli puhui naisista? Kuuluvatkos minun naisasiani teille? Antaas nyt laputtaa. Koti pääsy lähenee, hyväskelkää, hyväskelkää.